Mä mietin, että lukiessa, että onko Tommi tehnyt mitään feikkiprofiileja käynyt vähän kommentoimassa tällaisia pieniä totuuksia tonne. Mä kysyin tuolla Instagramin puolella teiltä, että mitä olettamuksia teillä on musta. Ja nyt mä käyn ne olettamukset läpi tällä videolla ja kerron, pitääkö ne paikkaansa vai ei. Siis siellä oli ihan sairaan hyviä juttuja seassa, siis ihan älyttömästi sellaisia randomeita tavallaan, että mä en olisi ikinä ajatellut, että te ajattelisitte musta silleen tai olettaisitte niin. Ja sitten oli myös sellaisia, jotka oikeasti osui ihan nappiin, vaikka mä en ole puhunut niistä missään mun somessa. Että se oli jotenkin tosi hauskaa. Tosi hauska oli käydä läpi näitä. Ja inspiraatio tällä videolla lähti tosiaan siitä, kun Instagram-storien puolella ihmiset on kysynyt olettamuksia seuraajiltaan ja sitten jakanut niitä ja kertonut omia mielipiteitä niihin liittyen. Ja sitten Naavi, eli Janne, oli tehnyt tänne YouTuben puolelle videon tästä samasta aiheesta. Niin mä ajattelin, että mäkin haluan tehdä tästä ihan niinku videon. Mutta eiköhän mennä näiden olettamusten pariin. Et suutu ihan pienestä, etkä huuda kellekään mistään vippytystä. Joo, aika paljon tuli tätä oletusta, että mä olen hyvin rauhallinen. Kyllä mä siis oonkin, mutta kyllä mä välillä huuankin. Mä en todellakaan suutu pienistä asioista, mutta silloin kun mä oon tosi stressaantunut, mun elämäntilanteessa on semmonen vaihe, missä mä oon tosi väsynyt tai aika usein nälkäinen, että on niin kiire jotenkin, että ehkä unohtuu pitää huolen niistä perustarpeista, niin silloin mä saatan ärsyyntyä tosi helposti ja sit välillä huutaakin. Joo, erilainen kuin videoilla. Siis pyrin olemaan samanlainen videoilla kuin mitä on muutenkin. Tietenkin tätä editoi silleen, että kaikkea ei tule näkemään. Ja tietenkin on sellaisia piirteitä ehkä itsestäni, mitä en halua välttämättä kaikille. Että haluan niinku just pitää jotain henkilökohtaisena yksityisenä. Mutta pyrin tekemään mahdollisimman luontevasti tätä materiaalia. Että sit kun ihmiset tapaa mua kasvatusten, niin ne yhdistäis mut oikeesti sit mun videoihin. Kiroilet suht paljon. Haluaisin sanoa, että no en, mutta siis joo, mä kiroilen aika paljon. Ja siis en kiroile oikeastaan mun videoilla ollenkaan, enkä somessa, enkä missään, koska mun mielestä se kuulostaa rumalta, mutta saatan kiroilla kumminkin arjessa aika paljon. En lasten kuulen tosin, että se on vähentynyt lasten syntymän jälkeen ihan hirveesti, mutta on semmonen puoli itsessäni, että saatan kiroilla esimerkiksi Tommin kanssa keskenään jutellessa. Ostat isälle ja Tomakselle, mitä he haluavat? En osta. Vaikuttaako se siltä? En osta, siis Islahan haluaisi kaiken mahdollisen. Tomas ei halua taas mitään vielä, koska hän on niin pieni. Että aika vähän ostetaan lapsille juhlien tai synttäreiden ulkopuolella asioita. Et aina silloin teillä on jotain, mutta ei. Teet montaa projektia samaan aikaan, mutta saatat stressaantua helposti pienestä asioista. Kyllä, siis sä tunnet mut jotenkin. Mutta ihan totta, siis mä kyllä teen. Mulla on aika paljon se, niinku, monta rautaa tulessa aika usein ja se huvittaa mun lähipiiriä. Ja sitten niistä saattaa ehkä osa jutuista tippua pois ja sitten ne, mitkä on mulle oikeasti tärkeitä ja sellaisia, mistä mä tykkään ja mitä mä haluan edistää, niin ne on sitten ja ne pysyy. Mutta kyllä mä saatan sitten helposti tällaisissa tilanteissa, että jos niitä rautoja on vähän liian monta, että niitä projekteja on vähän liian monta, niin mä saatan sitten stressaantua jostain oikeasti sellaisista asioista, mistä ei kannattaisi tai mitkä ei ole sen arvoisia. Tää on tyhmä piirre, että siitä mä pyrin pois. Enkö mennä niitä kunnolla. Siis meistä kahdesta, musta ja Tommista, mä oon niinku sen lepsumpi vanhempi, mutta kyllä mä komennan mun lapsia ja varsinkin silloin, jos alkaa mennä ihan niinku pelleilyksi koko homma, niin totta kai mä komennan ja varsinkin, jos he tekee jotain sellaista, mitä ei saa tehdä tai mikä on vaarallista, luvatonta jotain, niin. Mutta yritän välttää sellaista niinku aina turhaa komentamista, eli yritän valita niin sanotusti taisteluni, ettei tulisi niin paljon sellaista niinku kielteistä negatiivista viestiä, että pyrin siihen kumminkin, että se ulosanti olisi positiivisempi enemmän kuin sit semmonen kieltävä. Mutta komennan, en tiedä mitä kunnolla tarkoittaa, ehkä se on vähän semmonen suhteellinen käsite, mutta kyllä mä uskon, että mun lapset on sitä mieltä, että mä komennan niitä ihan tarpeeksi kunnolla. No olin ahkera, mutta en ollut kauhean hyvä. Et mun opiskelutekniikka oli ehkä vähän väärä, mutta yritin parhaani. Et mä olin semmonen 8 oppilas. On sekin ihan hyvä. On 8 oppilaskin hyvä. Semmonen 7-8. Aika keskiverto. Et ikinä raivoja huudan. No en mä nyt tiedä raivoaminen. Mä oon pyrkinyt siihen, että mä en ikinä niin sanotusti raivoais mun lapsille, koska mä en halua aiheuttaa mitään traumaa tai muuta. Enkä mä nyt sano välttämättä, että se aiheuttaisi. Mutta pyrin siihen, että kommunikointi olisi kumminkin asiallista. Puolin ja toisin. Mutta kyllä mä joskus saatan huutaa. En välttämättä lapsille, mutta niin kuin ylipäätään. Et jotenkin tuntuu, että semmonen, että jos mä oon tosi stressaantunut ja pahassa jamassa, niin tämmönen ihan vaan niin kuin huutaminen, eikä siis välttämättä ihmiselle, niin auttaa. Ja välillä mä toivon, että me voitais asua jossain keskellä metsää, että mä voisin vaan mennä sinne metsään huutamaan. Et jotenkin se vapauttaa. Onks kukaan mun kanssa samaa mieltä? Kyllä! En haluaisi olla työnarkomaani, mutta mä teen tällä hetkellä niin kivoja duuneja tai semmosia duuneja, että mä haluaisin vaan tehdä niitä koko ajan ja mä oon rajannutkin mun työaikaa tosi tarkasti niin, että mä en tekis paljon töitä, koska mä en halua tässä elämäntilanteessa tehdä paljon töitä, vaan mä haluan tehdä silleen sopivasti töitä, joten yritän rajoittaa tätä piirtä itsessäni ihan tosissaan tällä hetkellä. Ja olen koti-ihminen kyllä, mieluummin perjantai-iltana on kotona kuin missään ulkona. Olen järjestelmä,
ongelmallinen, mutta meidän koti ei ole silti aina siisti. Et kun mulla on ADD, niin sitten meidän koti aika helposti menee epäjärjestykseen, mutta mä haluaisin olla siisti ihminen ja mä haluan. Mä tavallaan olen siisti ihminen, mutta meidän koti ei silti vaan pysy siistinä. Et ehkä sitä ei voi ymmärtää kukaan muu kuin semmonen, jolla on sama tilanne, mutta olen kyllä järjestelmällinen siitä huolimatta. Mä oon ollut ujo kun lapsena, en oo enää ujo, enkä oo varautunut, mutta mä tykkään tarkkailla. Elikkä siis mulla ei ole tarvetta olla koko ajan äänessä tai huomion keskipisteenä, vaan jos mä oon uusien ihmisten kanssa, niin välillä mä tykkään ihan vaan seurata ja tarkkailla tavallaan, että miten se tilanne sitä kehittyy ja minkälainen energia ja fiilis siinä porukassa on. Ja siinä ei mun mielestä oo mitään pahaa, se on ihan yksi semmonen tapa olla ryhmässä. No mitäs tähän nyt sanois? Sanotaan vaikka niin, että on tarpeeksi niin sanotusti bailattu, että nyt on ihan kiva olla aloillaan ja asettuneena ja nauttia tästä perhe-elämästä. Olet tavallaan tosi herkkä ja tunteellinen. Joo, kyllä musta on vähän sellainen piirre. Ihan sinänsä joo, ja kyllä on tosi herkkä ja tunteellinen. Ja mun mielestä ne on vaan positiivisia puolia. Varsinkin niin kuin luovana ihmisenä siitä on hirveän iso hyöty. Olet haastattelun jälkeen löytänyt itse silloin tasapainoa ja tiedät tarkalleen, mitä tavoittelet elämässä. Kyllä mä luulen näin. Et en mä ihan tarkalleen ehkä aina tiedä, mitä mä haluan tai mitä mä tavoittelen, vaan se tietyn elämänjakson ajan joo. Puolen vuoden päästä kaikki voi olla ihan eri tavalla, mitä on suunnitellut, joten mä välttelen sitä, että mä suunnittelisin tosi tarkkaan, että mitä mä haluan tai mitä tapahtuu vaikka 5 vuoden päästä. Mut kyllä mä luon semmosia tavoitteita ja tiedän esimerkiksi tällä hetkellä, että mitä mä haluan ja mitä mä tavoittelen. Se on ollut vaikeeta ja vielä hajoat ajoittaa, mutta perheesi pitää sitä koossa. No siis tää on ihan totta. Mulla on vaikeita asioita mun menneisyydessä ja vaikka niinku onkin silleen balanssissa nytte kaikki ja on ihan semmonen elämä, mitä on halunnut ja toivonut ja kaikki on tosi hyvin tällä hetkellä, niin kyllä niinku välillä sit jotkut vanhat jutut saattaa palaa mieleen ja sit ne hajottaa ja näin poispäin. Lasten takia haluaa yrittää aina olla parempi ja haluaa kehittää itseään paremmaksi. Ja just kyllä se perhe. Tää oli tosi hyvin sanottu itse asiassa mun mielestä tää kommentti. Olet sujut itsesi kanssa ja toteutunut unelmia. Joo. Et mä oon itse asiassa tullut sujuksi itseni kanssa oikeastaan tässä ihan niinku muutaman kuluneen vuoden aikana. Et ihan tässä lähiaikoina. Ja kyllä mä tykkään itsestäni tällä hetkellä ja siitä mihin mä oon menossa. Ja mä toteutan omia unelmiani kyllä täyttä häkää tällä hetkellä. Elät tällä hetkellä vain ainoastaan lapsillesi eikä elämässä sillä ketä paremmin mitään muuta. En. Koska en edes ole tällä hetkellä äitiyslomalla tai hoitovapaalla, vaan Tommi hoitovapaalla ja mä oon työelämässä. Ja mulla on niinku hirveesti just projekteja, on noita kirjaa ja sitten YouTube ja työt ja kaikki. Et sinänsä on aika paljon kaikkea, mutta yritän pitää tasapainossa, että lapsillekin jäisi paljon aikaa kuitenkin. Et ole koskaan vihainen ärtynyt. Olen. Välillä olen. Minäkin olen ihminen. Ja mun mielestä on ihan normaali oikeesti, että joskus suututtaa tai ärsyttää. Mun mielestä se on ihan normaalia. Ja mun mielestä se olisi outoa, jos ei olisi ikinä mitään negatiivisia tunteita. Että pikemminkin ehkä tärkeintä on hyväksyä se, että niitäkin on. Eikä edes yritä torjua niitä, vaan ne kuuluu elämään ja that's it. Juon välillä alkoholia, mutta mä en ikinä tavoittele alkoholin juomisessa sitä, että mä tulisin humalaan tai känniin. Et mun mielestä se on vaan semmonen kiva ekstra aina välillä esimerkiksi ruoan yhteydessä. Pyrit aina pitämään aikataulusta kiinni ja hermostut, jos ne lipsuvat. Tää pitää niin paikkaansa. Mä mietin näitä lukiessa, että onko Tommi tehnyt mitään feikkiprofiileja ja käynyt vähän kommentoimassa tällaisia pieniä totuuksia tonne. Mutta siis kyllä, välillä hermostun siitä, että jos aikataulut ei pidä ja varsinkin lähdöt, jos me myöhästytään lähdöissä, niin ne hermostuttaa mä tosi paljon. Se on ärsyttävää. Tietää, että okei, no me ollaan jo myöhässä. Niin ei siinä auta enää se, että on sitten hermostunut siitä. Mutta mä tykkään rutiineista tosi paljon ja ne helpottaa mun mielestä arkea ihan sikana. Tää on ihan totta. Oletatte, että olet pikkutarkka? Joo, kyllä. Siis mä oon aika pikkutarkka ja se on tosi... Sekin on semmonen piirre, mistä mä en tykkää, koska siis mä mielen, että mun heikkous on semmonen tietynlainen perfektionismi. Ja mä oon nyt varsinkin, kun mä aloitin ton koulun, niin siellä mä jouduin tosi nopeasti hyväksyä sen, että ihan hyvä riittää, koska mulla ei ollut aikaa nysvätä niiden mun töiden parissa ikuisuutta. Ja mä en voinut käyttää koko mun niinku aikaa siihen, mikä mulla on, että mä saisin niinku just sellaisia täydellisiä ja oikein semmosia pikkutarkkoja ja että kaikki olisi ihan täysin, niin kuin mun mielestä, 100-prosenttisesti hyvin. Ja tää on semmonen piirre, että tää vähän ärsyttää mua, koska sit kun mä tavallaan vaadin itseltäni paljon, niin sit mä vaadin ehkä myös muilta paljon, jotka tekee jotain mun töihin liittyvää, esimerkiksi Tommi. Kun oikeesti ihan hyvä riittäisi tosi monessa, varsinkin kun mun ihan hyvä on ehkä sit kuitenkin aika korkealla. Oltaiskin, ei olla rikkaita. Ei olla. Ei. Mut ei mua haittaa yhtään, ettei ollakaan, kunhan vaan pärjää silleen oikeesti ja voi tehdä kivojakin asioita, mutta siis ei olla rikkaita. Et kiellä lapsilta juuri mitään. Tää oli just tää. En komenna lapsia, en kiellä mitään. Kiellän paljon asioita, mitä ei saa tehdä ja mitkä on vaarallisia ja näin poispäin. Kyllä kiellän paljon. En mä oikein tiedä, mitä muuta tähän voisi sanoa, mutta siis ei se nyt varmaan videolla ehkä tuu silleen esille niin kauheasti. Mun mielestä tää on ihana tää yleensä kohta tässä. Joo, ehkä. Yleensä. Joo, mä tykkään analysoida
tosi paljon ja mä rakastan sitä ja se on mun mielestä ihan sairaan kivaa just läheisten ihmisten kanssa ja mä tykkään siitä tosi paljon silleen hyvässä hengessä. Joskus analysoin ehkä vähän liikaakin, mut sitten esimerkiksi just Tommi saattaa olla silleen, että okei, eiköhän se riitä, että ehkä sun ei kannata pohtia tätä asiaa enää yhtään sen syvemmälle. Sitten mä listasin tälle puolelle asioita, mihin voi vastata suoraan, että kyllä, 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 kyllä pitää paikkaansa olettamukset. Ja tälle puolelle asioita, että ei pidä, nämä olettamukset ei pidä paikkaansa. Tää oli mun mielestä tosi kiva. Kiitos kun laitoitte olettamuksia. Olen lukenut kaikki, vaikka ei kaikki ihan päässytkään tälle videolle. Ja niitä oli tosi kiva lukea. Ja kiitos vielä näistä. Että ihan oikeesti oli tosi paljon tällaisia oikeastaan niinku just kehuja, että oli mukava lukea näitä ja tuli tosi hyvä fiilis. Kiva, kun ajattelette musta näin. Mutta kiva, kun katsoit videon. Kommentoi alas, jos sulla on lisää olettamuksia, jotka päässyt Instaan laittamaan niitä, niin mä voin kommenttikentässä jatkaa tätä, että pitääkö paikkaansa olettamus vai ei. Ja muista tilaa mun kanava, niin et missaa seuraavaa videoa. Me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Me tilattiin ja sanottiin, että me halutaan ihan samanlainen, ei mitään muutoksia. Samat ovet, ikkunat, kaikki. Että... Joo. Et siinä ei ollut yhtään mitään. Joo. Toinkin ihanaa, että löytyy semmonen, että se on sellainen, että tästä mä tykkään joo, tosi paljon. On, se on kaikkein on, helpointa. On, on.